yksi väsynyt matkustaja. Huruisesta ikkunasta katsoo vaihtuvat maisemat. Laskevastaan tulijat, pysäkit kun ohi pilahtavat. Tietäen niistä mikä tahansa oisi voinut olla. Se oli ihan Särkänniemi. Asemalta kaikuivat kuulutukset, kutsuna jota pakun ei pääse. Kyytiin kerran, oot kyytissä aina. Aina matkalla jonkin. Siinä päätyykin, on puoli tiessä jostain, tietää sen varsin hyvin itsekin. On olemassa asioita, niin kipeitä ja vaikeita, ettei niistä puhumalla. Yksi väsynyt matkustaja.